Moi. Katsotaanpa, miten lisenssin voi aktivoida Tracker Hunter 6-ohjelmassa tai vaihtoehtoisesti ostaa suoraan ohjelmasta. Kun ostat sen lisenssin suoraan ohjelmasta, niin saat sen heti käyttöön, eikä erillisiä koodeja tarvitse aktivoida. Se on siitä näppärä tapa lisätä käyttöaikaa sinne omalle lisenssille. On myös mahdollista ostaa jälleenmyyjältä tai Trackerin verkkokaupasta lisenssikoodi suoraan sähköpostiin, jolloin sen voi aktivoida. Katsotaan myös se tässä videolla. Omiin lisenssitietoihin pääsee täältä painamalla 3 pistettä. Asetukset ja lisenssi. Ja tässä avautuvassa lisenssivalikossa näkyy sitten oman lisenssin tiedot. Ensimmäisenä siellä on lisenssiavain, eli vanhalta nimeltään rekisteröintikoodi. Ja sen alla lukee, onko lisenssi aktiivinen vai ei. Lisäksi siinä on sitten umpeutumisaika. Mun lisenssi umpeutuu 23.10.2021. Tällä hetkellä tällä lisenssillä ei ole lisää toimintoja, eli esimerkiksi Ultracom ristiinpaikannusta tai MaPro-lisenssiä. Ja jos sulla on se lisenssiavain ostettuna jo esimerkiksi jälleenmyyjältä tai sähköpostissa tuolta meidän verkkokaupasta, niin sen aktivoiminen onnistuu tässä kohdassa aktivoi lisenssiavain. Klikataan siitä, jonka jälkeen naputellaan tänne tuo meidän lisenssikoodi ja painetaan aktivoi. Ja näin. Nyt ohjelma ilmoitti, että onnistui, ja sitten huomataan, että tänne lisenssin umpeutumisaikaan on ilmaantunut 1 vuosi lisää käyttöaikaa. Jos sitten nyt on sellainen tilanne, että sulla ei ole sitä koodia ostettuna, niin se ei haittaa, sillä on tosi helppoa ostaa suoraan tästä ohjelmasta se lisenssikoodi. Se tapahtuu sillä tavalla, että täältä valikosta painetaan kohtaa osta verkkokaupasta, jolloin se ohjelma ohjaa meidät tänne verkkokauppaan. Ja ensimmäisenä ohjelma näyttää omat lisenssitiedot. Voit sitä tarkistaa, että tässä on se sun lisenssi, jonka jälkeen painetaan jatka. Nyt se kauppa alkaa sitten ehdottelemaan täältä erityyppisiä lisenssejä, ja riippuen siitä, minkälaista lisenssejä olet ostamassa, niin valitset sen lisenssin, minkä haluat. Tässä nyt on vaihtoehtona joko vuoden tai päivän lisenssi, ja ajatellaan, että mä olisin ostamassa vaikka nyt päivälisenssiä. Vaihtoehtoisesti, jos haluat ostaa pelkän Ultracom ristiinpaikannuksen tai sen MaPro lisäkartat, niin tällöin voi painaa pelkän ruksin tästä ja painaa jatka, jonka jälkeen pääsee tänne lisätoimintojen ostoon, eli tuohon MaPro Ruotsin ja Ranskan kartat lisenssiin tai Ultracom ristiinpaikannukseen. Mutta mä olin nyt tosiaan ostamassa tätä päivälisenssiä täältä, niin valitsen sen ja painan jatka. Ja sitten mä vielä rupean miettimään, että no ehkä mä nyt kuitenkin tarvitsisin vielä tämän Ultracom ristiin paikannuksen, niin valitsen myös sen tänne tilaukselle ja painan jatka. Tämän jälkeen tämä kauppa pyytää täyttämään ja tarkistamaan omat yhteystiedot ihan laskutusta varten. Tarkista, että siellä on omat tiedot. Jos ei ole, niin lisää ne. Tsekkaa myös, että tuo sähköpostiosoite on semmoinen, mitä itse pääset lukemaan ja käytät. Samoin kuin myös nimi ja postiosoite. Ne oikeat tiedot auttaa siihen, että jos tulee ongelmatilanne, niin me löydetään sitten tuolla trackerin päässä se sun tilaus nopeasti. Mulla on nyt nämä tiedot tässä omasta mielestäni oikein, joten mä painan täältä, että jatka. Ja sen jälkeen tämä kauppa näyttää täältä tämän ostoksen sisällön, eli täällä on päivälisenssi ja Ultracom ristiinpaikannus valittuna. Ja jos nyt vielä tässä vaiheessa tuntuu, että toi ostosten määrä tai laatu on sellainen, mitä ei ollutkaan tarkoitus sulla ostaa, niin pääset muokkaamaan sitä tästä kynään kuvasta.
Eli nyt jos mä tulisinkin toisiin aatoksiin, että en mä nyt tarvitsekaan tuota Ultracom ristiin paikannusta, kun meillä seurassa kaikilla on kuitenkin trackerin laitteet, niin painetaan tuosta kynään kuvasta ja päästään se täältä poistamaan näin. Ja painetaan jatka. Ja vielä uudellaan jatka, niin päästään takaisin tänne ostosten tarkistukseen. Ja siellä on nyt enää toi pelkkä päivälisenssi tuolla ostoskorissa. Ja nyt sitten näyttäisi, että mulla täällä yhteystiedotkin on oikein. Jos niitä tarvitsisi vielä muokata, niin niitä pääsee kyllä muokkaamaan tuosta kynään kuvaa painamalla. Sen jälkeen, kun kaikki on hyvin, niin painetaan nappula, jossa lukee siirry maksamaan, jonka jälkeen kauppa siirtää meidät tuonne maksun välityspalveluun. Ja sieltä voi sitten ihan normaalin tapaan, ihan niin kuin mitä tahansa verkkopankkiostossa tehdessä, ostosta tehdessä, niin voi valita oman verkkopankin tai sitten esimerkiksi toilta ton Visaan tai Mastercardin maksutavaksi. Mä haluan nyt tällä kertaa maksaa verkkopankilla, joten mä klikkaan omaa verkkopankkia, jolloin kauppa ohjaa sitten meidät sinne verkkopankkiin ja siellä sitten ostos tehdään normaalin tapaa ohjeiden mukaan, niin kuin omassa verkkopankissa muutenkin toimitaan. Ja nyt kun maksu on saatu suoritettua, niin kauppa palaa takaisin tänne lisenssivalikkoon ja se ostettu lisäaika näkyy täällä lisenssi on aktiivinen -kohdassa. Eli sinne nyt on tullut yksi päivä lisää käyttöaikaa.